Moi, mä oon Henna Kajava, perussuomalainen ja ehdolla eduskuntaan Uudellamaalla. Länsiväylä kirjoitti, että mä oon Espoon kärkipoliitikkoja. Toiminkin viime vuoden Espoon valtuustoryhmän puheenjohtajana ja Espoon valtuustoryhmien neuvottelutoimikunnan puheenjohtajana. Mä oon myös aluevaltuutettu ja ensi syksystä lähtien kaupunginhallituksen jäsen. Mä lähdin politiikkaan pian vuoden 2015 turvapaikanhakijavyöryjen jälkeen, jotka herättivät musta suurta huolta Suomen tulevaisuudesta. Mä kirjoittelin ahkerasti eduskuntaan ja puhuin rajat kiinni mielenosoituksissa sekä vastustin aktiivisesti suunniteltua suurmoskeijaa. Tällä hetkellä mä opetan, toimin Espoon kuntapolitiikassa, kirjoittelen mielipidekirjoituksia ja tsemppaan 2 poikaani koulun käynnissä. Mun 3 eduskuntavaaliteemaani ovat maahanmuuttopolitiikan ja kansalaisuuden myöntämisen tiukentaminen, pakkoruotsin vastustaminen ja luontoarvojen puoltaminen. Nämä kaikki 3 teemaani liittyvät kestävään talouspolitiikkaan. Suomen vastaanottama maahanmuutto pääsääntöisesti sekä pakollinen ruotsin opiskelu tuhlaavat verovarojamme. Mä oon jo vuosia kirjoittanut, että kunkin maanosan olisi hoidettava omat pakolaisensa, eli Euroopan vain omansa. Nyt tämä on kirjattu myös perussuomalaisten eduskuntavaaliohjelmaan. Lisäksi pysyvän oleskeluluvan ja kansalaisuuden perusteita on tiukennettava ja sosiaaliturva muutettava kansalaisuusperusteiseksi. Silloin me voidaan hankkia huolettomammin ulkomaista työvoimaa tarpeisiimme, koska ei ole riskiä siitä, että ulkomaiset raskaisiin töihin tulevat jättäytyvät sosiaaliturvan varaan, kun ovat saaneet joidenkin vuosien päästä maahantulostaan kansalaisuuden. Suomalaiset ovat pitkään ja vakaasti vastustaneet pakkoruotsia, mutta muut puolueet kuin perussuomalaiset eivät ole edelleenkään halunneet luopua koululaisten kiusaamisesta pakkoruotsilla. Pakkoruotsi tuhlaa niukkenevia resurssejamme. Me ollaan tässä kansainvälinen anomalia, eli kielteisessä merkityksessä erikoisuus. Pakkoruotsi myös pahentaa sukupuolten välisiä eroja koulumenestyksessä, koska pojat protestoivat tyttöjä enemmän järjetöntä pakkoruotsia. Ruotsi on myös turha taakka maahanmuuttajille, mutta sekään ei ole sulattanut sydämiä muissa puolueissa. Ennen kaikkea se heikentää kuitenkin kansainvälistä kilpailukykyämme, kun emme saa opiskella sen tilalla meille hyödyllisempiä kieliä. Meidän talouden kestävyys edellyttää myös riittävää luontoarvojen suojelua, etteivät tärkeät lajit, kuten pölyttäjät, hupene lopulta kokonaan. Voisimme toimia ympäristön puolesta myös alkamalla verottaa turhaa krääsää, tarpeellisia tuotteita enemmän. Siitä me saataisiin lisää verotuloja ja siitä kärsisi lähinnä vain Kiina. Turhaa kulutusta on alettava vähentämään myös turhista ja haitallisista kemikaaleista, joissa on usein muun muassa miesten hedelmällisyydelle haitallisia hormonihäiriköitä. Miesten siittiötuotantohan on länsimaissa romahtanut. Ja sitten muutama sana vielä koulutuksesta. Eli koulutuksessa ja viisaudessa on hyvinvointimme perusta. Inkluusio on järkeistettävä valtakunnallisesti. Oppitunteja jatkuvasti merkittävästi häiritsevät oppilaat on tunnistettava ja siirrettävä sujuvasti omille käytöshäiriöisille tarkoitetulle sopeluokille. Espoossa tätä vältellään, koska näille luokille on tietenkin vaikea saada opettajia. Vantaalla taas sopeluokat on jo lopetettu. Tämä on heikentänyt koulujen työrauhaa ja sitä kautta oppimistuloksia. Toisinaan taas erityisluokille laitetaan oppilaita, jotka pärjäisivät paremmin tavallisilla luokilla. Sitten luokalle jättäminen on myös tärkeää palauttaa keinovalikoimaan, sillä se saa monet koulussa heikosti pärjäävät tsemppaamaan
eikä peruskoulusta silloin pääse enää helposti ilman kunnollista luku- ja kirjoitustaitoa jatko-opintoihin. Jatko-opintojen suhteen on myös uudistettavaa. Lukiolaisia stressaava valintakoeuudistus on peruttava. Myös esimerkiksi Li Andersson on jo tunnustanut, että uudistus oli hutilaukaus. Eli järjetöntä, että pitäisi olla lähes täydellinen ylioppilastodistus, jotta sillä pääsisi korkeakouluun, ja samalla pääsykokeiden kautta on myös vaikea saada opiskelupaikka, koska pääsykoekiintiöitä on supistettu. Uudellemaalle on saatava haluttuja ja kaivattuja opiskelupaikkoja nykyistä enemmän. Väestö pakkautuu meillä tänne paljolti maahanmuuton seurauksena, mutta meillä on väkilukuun suhteutettuna muuta Suomea vähemmän korkeakoulupaikkoja pääkaupunkiseudulla. Ja sen vuoksi moni nuori joutuu sitten muuttamaan kotiseudultaan muualle opiskelemaan. Eli meidän tulevaisuus riippuu paljolti koulutuksesta ja maahanmuutosta. Jos me saadaan etupäässä heikkolaatuista maahanmuuttoa, kulut jatkavat kasvuaan ja oppimistulosten rapautuminen jatkuu. Sitten suomalaisten alhainen syntyvyys tietenkin kiihdyttää vielä kehitystä. Entä mitä sitten tarkoittaa eräs näiden vaalien iskulauseeni, Suomi vahvaksi suunnannäyttäjäksi Euroopassa? Meidän on otettava nykyistä enemmän johtajuutta omasta maastamme. Meidän on uskallettava uhmata kansainvälisiä sopimuksia, kun on kyse kansalaistemme turvallisuudesta. Niin monet muutkin maat tekevät, ja Euroopan unioni, joka toimii toisinaan laittomasti esimerkiksi turvapaikkapolitiikassa ja tukipakettiensa kanssa. EUsta ei ole ratkaisemaan Euroopan siirtolaisongelmaa. Toinen asia, missä Suomen olisi otettava johtajuus, on se, että Suomen tulee myös harkita huomattavia parannuksia tuotantoeläinten hyvinvointiin vaikuttavaan lainsäädäntöön ja siihen liittyvää ulkomaisten eläintuotteiden blokkausta Suomen markkinoilta eettisin perustein, jos ne eivät täytä Suomen eläinsuojelulain kriteereitä. Sitten me tietenkin sovimme geopoliittisen asemamme vuoksi suunnannäyttäjäksi erityisen hyvin myös eurooppalaisen puolustuksen nostamisessa uskottavalle tasolle. Sen sijaan ilmastopolitiikassa meillä ei valitettavasti ole juurikaan suhteellisia etuja toimia suunnannäyttäjänä. Meidän on kuitenkin vastuullisesti ja kannustavasti oltava mukana ilmastotalkoissa. Pelasta Suomi viimeistään 2.4. tai jo ennakkoäänestyksessä. Suomi on meidän.